Sjömansruu sijaitsee tunnelmallisella alueella Lappohjan saaristokylässä, Hankoon ja Tammisaaren välissä. Palvelumme ovat monipuoliset ja keskus on erittäin viihtyisä. Sjömansruu on avoinna ympäri vuoden. Sjömansruu oli alun perin lähetysasema merimiehille, jotka astuivat maihin Lappohjan satamaan. Myöhemmin siitä tuli vanhainkoti eläkkeelle jääneille merimiehille. Siitä tulee nimi Sjömansruu. Rauhallinen yöpyminen saunaan ja toimintaohjelmien kanssa. Kaiken tämän voi Sjömansruu tarjota. Tutustu eri kokemuksiin, joita Sjömansruu tarjoaa. Miksi et lähtisi vaikka jännittäville kanoottiretkille tai vierailuille sota-ajan luoliin? Anna meidän suunnitella leirikoulu unohtumattomilla kokemuksilla ja seikkailuilla tai piristä kokousta johtajuusluennoilla tai dynaamisella ryhmätoiminnalla. Pyrimme siihen, että Sjömansruu on tyyni ja rauhallinen keidas, missä vieraamme löytävät iloa ja lepoa ja missä otamme huomioon asiakkaan tarpeet ja toiveet.